Tervetuloa kuuntelemaan podcastini Elämää tämän päivän jälkeen 15 jaksoa. Halusin antaa tälle jaksolle nimen ja se on uusi voltinheitto. Tänään 13. kesäkuuta 2025 yhteisvaellukseni syövän kanssa täyttä 2 vuotta. Se on ollut nopeatahtista ja tauotonta etenemistä. Ja lukemattomia kertoja matka on tehnyt niin monta mutkaa, että välillä miettin, olenko todella kulkenut kaikki nämä vaiheet näin suhteellisen lyhyessä ajassa vai en. Todellisuudessa toki olen. En varmasti ole ainoa, jonka elämä muuttui jatkuvasti syöpädiagnoosin myötä. Mutta joskus vain tuntuu, että minun reittini on ollut erityisen mutkainen. Vain muutama viikkoa sitten sain kuulla, ettei sytostaatihoidolla ole ollut toivottua vaikutusta kohdallani. Olen kuitenkin saanut 3 hoitosykliä, mutta nyt lääkärit eivät enää nähneet sytostaateilla selkeitä jatkovaihtoehtoja. Se oli hieman yllättävä ja tietysti myös hämmentävä uutinen. Jäin miettimään, miten tällaista oikein jakaa läheisille ja tutuille, että tämä kesä voi olla viimeinen. Onneksi kysyin onkologilta, voisiko vielä kerran keskustella kirurgien kanssa, sillä juuri kaikki 3 aiempaa leikkausta ovat auttaneet minua eniten. Kehoni on sietänyt suuret leikkaukset hyvin. Olen toipunut kaikista 3 yllättävän nopeasti ja päässyt nopeasti jatkamaan elämääni. Pyynnöstäni onkologi kirjoitti lähetteen maksakirurgiaan. Eikä mennyt kauakaan, kun sain tieton, että tapaustani on alettu käsitellä. Ja vielä samana päivänä, eli 27. toukokuuta, lääkärien tiimi kävi läpi koko sairauteni historian ja tuoreimmat teettetulokset. Jo saman päivän iltapäivällä sain vastauksen. Ja se sisälsi odotettuja hyviä uutisia. 2 uuden maksassa olevan etäpesäkkeen kirurginen poistaminen on täysin mahdollista, koska keuhkojen tilanne on ollut rauhallinen, eikä siinä ole tapahtunut muutoksia. Minut kutsuttiin 4. kesäkuuta Meilahteen tapaamaan maksakirurgia. Tämä oli paras uutinen pitkän aikaan. Vaikka edessä on iso avoleikkaus, en tunne lainkaan pelkoa. Kaikki 3 aiempaa leikkausta ovat olleet minulle erittäin positiivisia kokemuksia. Loistava tiimi, ammattimainen ja lämmin asenne, rauha, luottamus. Nyt siis odotan. Ja olen vähän tai oikeastaan aika paljon kärsimätön. Aika menee nopeasti, paitsi silloin kun sitä odottaa. Kun yksi leikkaus kerran jo siirrettiin toistaiseksi, en todellakaan toivo sen tapahtuvan uudestaan. Minulla ei yksinkertaisesti ole aika odottaa seuraava kertaa. Käyn jo nyt kilpajuoksuja ajan kanssa. Ja heti kun mitään ei tapahtu, tuntuu kuin seisoisin paikallani, vaikka en voi mitenkään nopeuttaa prosessia. Edellisen uutisen jälkeen tuntui, että sain perheen ja läheiset huolestumaan. Itse en taida enää säikähtä juuri mistään, koska nämä 2 vuotta ovat kouluttaneet minua siihen, että kaikki odottamattomat tilanteet ovat tervetulleita elämääni. Minulla itselläni on silti helpointa, koska tiedän, miten reagoin, ja vaikka en aina tiedä tarkalleen, mitä tulee, osaan silti suunnata ajatukseni ja mukautua tilanteisiin. Kun nyt oikein ajattelen, tästä jatkuvasta odottamisesta on tullut eräänlainen elämäntapa. Elämä syövän kanssa on kuin loputon matka pienillä pysähtyksillä.
Olet jatkuvasti jonkinlaisessa odotushuoneessa ja sinun täytyy olla valmis kaikenlaisiin uutisiin. Samalla et voi lopulta ohjata mitään itse, mutta alitajuisesti toivot, että juuri seuraava ovi, joka avautuu, on se oikea. Minulla on ollut monta hetkeä, jolloin olisin voinut sanoa, että nyt riittää. En enää jaksa eikä halua. Mutta joka kerta on ilmestynyt uusi suunta, uusi mahdollisuus, vaikka kuinka pieni, ja se vie taas eteenpäin. Mitä enemmän aika kuluu, sitä vähemmän minua kiinnostaa, mitä tarkoittaa niin sanottu normaali elämä. Elän elämäni sellaisena kuin se juuri nyt on. Joskus on se vähän haurasta, joskus kummallisen rauhallista ja välillä täysin absurdiakin. Mutta se on minun elämäni nyt ja huomenna on taas kaunis uusi päivä. 4. kesäkuuta kävin Meilahdessa maksakirurgin vastaanotolla ja nyt minut on laitettu leikkausjonon. Jonon pituus on enintään kuukaudesta 1,5. Itse tietenkin toivon, että käy niin kuin viimeksi, että vapaa-aika löytyy jo viikon sisällä. Olen todella iloinen tästä uutisesta. Ja vaikka tämä on 4. iso avoleikkaus ja tarkalleen ottaen 3. maksan alueelle, en tunne lainkaan stressiä. Sairaanhoitaja kysyi, jos arvioisin stressitasoani leikkauksen suhteen. Sanoin, että se on 0. Koska 0 ei voinut merkitä järjestelmään, en tiedä miksi, laitettiin 1. Uskon ja luotan täysin kirurgeihin, enkä olisi voinut saada parempia uutisia. Elämä jatkuu. Elämässä on niin paljon kaunista. Täytyy vain nähdä ja huomata se. Nyt minulla on juuri se hetki, jolloin kannattaa viettää aika yhdessä, nauttia elämästä ja luoda kauniita muistoja. Olen todella onnellinen ihminen, koska minulla on läheiset ystävät, ihanat lapset, heidän perheensä ja kaikissa perheissä kasvaa maailman arvokkaimmat aarteet eli lapsenlapset. On hyvin vaikeaa ottaa vastaan uutisia läheisistä tai hieman etäisemmistä tuttavista, joiden elämänkaari on tullut päätökseen. Kunnioitan heidän muistoaan ja muistelen niitä hyviä aikoja, jotka meillä yhdessä annettiin. Ymmärrän myös erittäin hyvin, kuinka erilaisia voivat olla tilanteet, jotka näyttävät ulkoisesti samanlaisilta. Syöpä ei ole vain diagnoosi eri muotoineen, vaan se on elämänmuutos kaikille, jotka ovat tekemisissä syöpää sairastavan kanssa. Minulla ei ole enää pieniä lapsia, joista minun pitäisi huolehtia ja murehtia, mitä tapahtuu, jos en ole enää täällä. Omat lapseni ovat aikuisia ja kaikilla lapsenlapsillani on turvalliset perheet, joissa kasvaa. Tietenkin haluan viettää paljon aikaa lapsenlasteni kanssa. Tietenkin haluan nähdä heitä kasvavan, mutta en voi antaa itseni vaikuttaa asioista, joihin en voi vaikuttaa. Juuri siksi en ole alusta asti murehtinut, vaan ottanut vastaan kaiken, mitä elämä on 2 viime vuoden aikana tuonut tullessaan. Ja olenhan minä edelleen täällä, vapaa tekemään ihania asioita, jotka eivät katoa kanssani. Ihmiset eläkää ja nauttikaa niistä asioista, jotka ovat olemassa ja hyvin. Sillä joskus voi tulla muutos, joka vie paljon mukanaan. Mutta ne hyvät asiat ovat silti sinulla edelleen. Muuta se, minkä voit, ja hyväksy se, mihin et voi vaikuttaa. Niin yksinkertaista se on ollut minulle. Kiitos kun kuuntelit.
ja tervetuloa kuuntelemaan seuraava jaksoa.